Kun lähtölaskenta kohti perikatoa alkaa, vain yhteen kirjaimeen voi luottaa. Tämä ei ole pyssy, vaikka siltä näyttääkin. Se on sormi, peukalo yhdistelmä 90 asteen kulmassa. Juuri kun rock-konsertit olivat muuttuneet takaisin iloisiksi yleisötapahtumiksi, kun viihtyminen oli jälleen sallittua, saapui kaupunkiin kvartetti Tyylitajun tuolta puolen. Arvo Viikate on kitara. Ervo Viikate on basso. Karle Viikate on laulu. Simeoni Viikate on rumpu. Haukottelun pitkä oppimäärä. Elokuvassa B-DVD 2. Kun soittotaito ei riitä.